No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on sulla tällä tänään nyt. Tällä kertaa jatketaan Ratchet & Clank Crooked Timein läpipeluta. Ja viime kerralla tosiaan oltiin siellä, kun me tultiin tänne Kortos-sektorille, niin me siirryttiin sinne suureen kelloon ja siellä selvisi Clankille jotain juttua jostain vihjailusta ja katsottiin semmonen tarinafilmi ja siellä tehtiin oikeastaan kaikki pulmat ja tehtävät tehtiin, mitä nyt oli siellä. Ajattelin, että ei laiteta eri jaksoille, että kaikki samassa vaan. Mutta niin, tässä jaksossa tosiaan niin ajattelin, että no voisin kysyä vaikka mitä teille kuuluu, mitä mieltä olette olleet tästä Ratchet & Clankista. Kertokaa kaikki. Onko ääni hyvää, kuuluuko kaikki? Haluan tietää, please kertokaa. Ihan mitä tahansa. Ja mulle kuuluu hyvää, koulusta suoraan tullut melkeinpä tässä ja kohta voisi pitää kuvaamisesta taukoja, nuo huutaa tuolla nuo porukat. Mutta niin, tässä videossa ajattelin, että aiheena arvonnat, kilpailut ja kamerat, mahdollisesti jotain elektroniikkatuotteita. Katsotaan, miten saa niistä juttua. Ja tämä menee suoraan toimintaan, hypättiin tänne, niin täällä tuli niitä sisaruksia ja suoraan taisteluun. Saat kohta vihamielistä seuraa. Näette. He ovat valkyrioita. Ne Fariuksen parhaita pilotteja. Eksytään heidät asteroidipyyssä. Suuntaa sinä Lumosiin. Mutta hittiä. Sinä ja minä Lomax. Näytän mitä osaa. No, tää on helppo nakki. Älä viitsi, oliko siinä pahimmasi? Oli. Hitto, nää tekee nää tän tempu, että fuusiotykit valmiiksi! No eikä, hyvä vähän. Tuot on yksi helppoja nakkeja. Tuot on aika helppo. Mutta niin, kukista valkkuu. Joo. Voitais puhua vaikka niin, kilpailut kuta arvonnat. No voitais sillä aloittaa, että ootteko te koskaan voittanut mistään mitään, nimittäin 2015 oli mun onnen vuosi. Mä nimittäin, no, mistäköhän tää kaikkein lähti liikkeelle? Mietitään sitä. Mietitään, missä se tuo noitten johtaja menee. Sinä ja minä Lomax, näytä mitä osaan! No hitto, mietiköhän mun on kaikki ansoja. Okei. Okay. Emme voi hyvin. Selvä. No niin, tytöt, kuulitte kyllä, mitä kapteeni sanoi. Niin, tuppas tänne heltti. Niin, 2015 on ollut aika onnenvuosi kilpailuissa, koska mä osallistuin eka kilpailu. Itse mä en muista. Se oli kuitenkin Instagramissa taisi olla. Mä johonkin Hesburgerin juttuun. Ja me tuhouduttiin. Nice. Pienet sille. Ja alusta. Kuuluuko? Saat kohta vihamielistä seuraa. Joo. Näette. Ne ovat valkyrioita. Ne Fariuksen parhaita pilotteja. Mutta niin. Ei, täällä alkaa. Suuntaa sinä Lumosiin. Mutta niin, mä sitten johonkin Hesburgerin kilpailuun osallistuin Instagramissa. Mä voitin ja sitten Facebookissa sieltäkin tuli lahjakortti. Oli 20. Joo, se oli siitä ehkä ollut. Sitten mä pikkuhiljaa aloin huomaamaan, että niistähän jostain voi voittaa. Ja sitten Instagramissa mä aloin osallistumaan ja siitä se kaikki oikeastaan lähti. Että sitten toinen suuri juttu, niin kesällä oli Tupekoon 2015, niin siellä oli kilpailuja täynnä ja siellä oli sitten Valiolla semmonen hörppykisa, eli kuvaa Valion hörpystä joku video ja sitten julkaise se hashtagilla Instagramiin, hashtag hörppykisa, hashtag joku, mikäköhän se toinen olisi ollut. Sitten kun sen teki, niin sinä ja minä Lomax. Sitten
Sitten sen jälkeen, oi saakeli. Sitten sen jälkeen... Siinä oli pääpalkintona tuo sampukalaksi Tab A ja valiolipiksiä ja höppytuotteita ja tämmösiä, niin... Sitten 1-2 mä yllätyin sydänpoppas sulla, että onneksi olkoon, voitit pääpalkinnon tabletin. Mä olin, mitä ihmettä? Ja sitten mä laitoin yhteistiedot sinne ja pari viikon päästä tuli tabletti ja... Muut voitti lippiksiä tai jotain höppytuotteita. Siis, niin. Mä voitin sen. Mä olin, että meillä ei ollut tablettia, mä ostin sille suojakuoret ja semmosen panssarinäytönlasin ja kaikki hienot jutut. Ja... Se oli niin kuin, ilon hetki ja sitten siitä pikkuhiljaa Instagramiin ilo.hooni niin aloin siellä sitten kaikkea muutakin kilpailuosastoja. Sieltä sitten tuli kaikenlaista ja toinen suuri oli, se ei ollut siellä, mutta Daimilla oli koko kesän aikana semmonen promokilpailu, eli osta 2 Daim-tuotetta ja laita kuititiedot nettiin, niin voit voittaa. Ne jakoo 60 GoProta muistaakseni Daim Suomi. Ja sitten mä... Sinä ja minä Lombax! Vittu mä otan hittiä. Sitten mä tuhosin tämän aluksi. Ei, mutta sitten mä sinne ostin Daim-tuotteita 3 kertaa ja laitoin aina uudestaan tiedot. Siihen sai... Kapteeni sai siipeen! Kaikki yksiköt, vetäytykää Orak Wineryin! Siihen sai loputtomia osallistuja, sen 3. Ja sitten kun se kampanja loppui, niin tuli ilmoitus, että hei, voitit GoPro Hero 4. Mä olin, okei, no se on moro. Mut, niin, no sitten mä sen kun tein, niin mennään slumoisille. Sitten mä... Niin, mä voitin sen ja sitten oikeastaan ollut leffalippua ja Heseen lahjakorttia ja muistikorttia ja avaimenperää ja välillä jotain turhaakin. Ja ihan hyödyllisiä leffaa lippuja. Mä mentiin kavereiden kanssa kahtoo 007 leffa ja Star Wars ja mitäs muuta. No sitten, ai että nämä mainokset, siis luolat. Täydellinen ajoitus. Olen paikantanut obsidiaanin silmän sijainnin näihin luoliin. Seuraa minua ja tutki Odinin luolat. Niin, sitten mä... No toinen sitten oli, että ennen 2005 vuoden loppua, niin voitin tosta joku Nyne Finlandi. Vaan kommentoida Nyne-tyyliin ja tykätä videosta, niin mä voitin Nyne Finlandin joku Cruiser Bluetooth-kaiuttimen, mikä oli 85€ arvoinen Bluetooth-kaiutin. Siinä on Bluetooth 4. Ei vielä osteta. Siinä on, oli Bluetooth 4. Ahaa, mikäköhän tämä voisi olla? Se ehkä selviää tässä, mutta siinä on Bluetooth 4 NFC siinä kaiuttimessa. Se on, meidän on nostettava tuo taso ylös. Vähän veden kestävä. Onneksi olen varautunut kaikkeen. Tuolla! Niin. Laskeudu alas ja yritän nostaa taso ylös. Minä suojaan silloin täältä. Isäsi ja minä ja kävimme täällä usein lapsina. Sitten... Tämä oli vielä harvitanium kaivos. Kaivos on nyt hylätty. Mutta ennen alue suorastaan kuhisi elämää. Eli vaadimme sisään aina vuodien sitten lähtöä. Keiden melkein mursi käteen se tuo. Niin, no sitten mä voitin sen Bluetooth-kaiuttimen... ei, kun mä jäin siihen. Niin Bluetooth, siinä on 4.0 NFC 10 metri. Siinä niiden mainosvideossa se on suunniteltu pyörän tango eteen. Sen saa pyörän tango. Kuka käyttää edessä semmoista? Ja niin, 8-10 tunnin toistoaika ja Bluetooth ja siinä tuli johot. Sä voit ladata puhelintakin sillä ja... Siis mä olin... Hienoa, Ratchet! Tiesin, että pystyt siihen. Kiitos. Pala takaisin ylös, niin etsitään se silmä. Niin mä olin kaiken puolin olin tosi tyytyväinen. Ja niin, se on ollut... Se pystynee pompauttamaan sinut ylös. Hydrokas. Yritä hypätä sen päälle. Niin. Tää on ollut, oli viime vuonna oli hyvin mielenkiintoinen ja mähän opiskelen ammattiopistossa datanomiksi toista vuotta, niin sekin oli mielenkiintoista, että mä ekana vuonna hain, okei, mä tiedä pitäisikö mun tämän sitä puhua videossa. Hain toppipaikka erääseen kauppaan ja sieltä sitten kaupasta sain töitä myös, että tota, ei,
että tota, sain ekaa kesäytötä 4 kuukautta ja sitten sain semmoisen, että mä teen 4 tuntia minimi, tai no 16 tuntia kuussa ja jouluna siinä oli 70 tai vähän enemmän, mutta en nyt spoilaa tarkkaan, että mikä paikka ja mitä mä teen, mutta sen mä voin paljastaa, että elektroniikkaa mä keskityn. Että tota, niin onhan se sille, että... Please, please, please! Ääi! Mä en tiedä, pitäisikö meidän leikkiä tuon kultahuutin kanssa, mutta... Mä haluan sen niin kovasti. Mutta joo. Mites teidän arvonnat ja kilvet? Ja tänä vuonna leffaliput ja ei hirveesti vielä. Niin voitin mä jonkun... mikä se oli? Kupin. Isäpäiväläks isälle semmosen kupposen. Mikä se on? En mä muista. Siis vaikka mä ees muistankaan. Voi voi, tulikin kultaputti. Tästä taas vielä kerran. Viimeisin kerran. Ei! Näillähän tonne pitäis päästä. Tiettäkö, mä en heville luota, niin... Ikävä vaan, että tää joutuu tekemään aina alusta. Miten mä pääsisin tonne? Se mutta kunnolla vauhti. Me päästiin. Come on! Mitä mä sanon? Easy. Kiitoksia kulta ultista. Ui, me päästiin. Kattokaa miten MLG setti. Odota! Näetkö tuon pesän tuolla? Tetramiitteja. Mitä kohta tapahtuukaan? Älä anna niiden koskettaa sinua. Mitä siitä seuraisi? Sanotaan vain, että ne nielevät mitä tahansa. Muista. Mikä tuo ratsetin äsken ääni oli? Jos pääsemme tuon puron toiselle puolelle, selviämme. Nyt liikettä! Siis... Ratchet! Kiirehdi! Ratchetin ääni muuttui äsken. Mitä ihmettä? Se oli vaan... Muistutat hetki hetkeltä enemmän isäsi. Tule! Olemme melkein perillä! Se ääni oli äsken vaan semmonen... Muistan tämän paikan. Tuolla on se kallion kieleke, josta me leijumme suoraan tyhjyyteen. Sen... Ha! Minua pelotti aluksi, mutta isäsi ei värähtänytkään. Ihan kuin se olisi tapahtunut vasta eilen. Sen ääni vaan muuttui äsken. Voidaanko puhua siitä, mitä tapahtui? Isälleni, Lombaxeille. Nyt ei ole enää harhailla. Olemme miksi... niin lähellä. Tän... Jaa, en mä edes kysy. Tetramiitta, ei saa. Näistä on pahoja muistoja. Nää on muuten pahoja. Tää on hullu siistiä, kun tässä on Ratchet & Clank tällä. Ei! Miten mua olisi pitänyt tuo kohta mennä? Jaa, mä pääsin tähän tallennuspaikkaan. Okei. Okay. Eiku niin, ei tähän vissi ole mitään muuta keinoa kuin... Eiku, pystykö noita jollain vedellä säikäyttää? Ei, nyt mä tiedän. No enpäs... Jatka samaa rataa. Äläkä katso alas. Enpäs... Spoilaakaan. Ei saa, niin on hirveetä. Onneksi näkee sitä vettä. Kaikessa rauhassa, Ratchet. Itse on taas näiden vastapuoli, mä oon kunnon uimari. Mitäs mulla olisi muuta? Niin, mä puhun elektroniikasta, kameroista ja tällaista. Niin, kai me nyt siitä puhutaan. Mitä minä sanoin? Piti vain uskoa! Niin. Kenraali, odota! Hypätään tyhjyyteen. Mihin me tultiin? Kenraali, voisitko pysähtyä hetkeksi? Mitä oikein tapahtuu? Aina vaan kysymyksiä. Sinä kyselet taukoamatta. Vastaa itse tähän. Mitä väliä on menneellä, kun sitä voi muuttaa? Isäsi olisi sanonut, eipä mitään. Se on hän.
Etkä sä vieläkään ole vastannut suoraan? Miksi sä et ole Lombaxien luona? Koska minä petin heidät! Minä tein virheen. Suuren sodan jälkeen Polaris oli vaarallinen paikka. Vaikka crackmeetit olivat poissa, tiesin, että meidän oli paranneltava galaksin puolustusta. Eräänä päivänä luoksemme saapui keksiä, jolla oli uskomattomia ideoita. Teknologiaa, joka oli valovuosia käyttämäämme edellä. Se keksiä oli joku, johon isäsi varoitti minua luottamasta. Hän ei saanut kansamme luottamusta, mutta minä olin varma, että juuri se olisi parhaaksi galaksille. Annoin hänen tutustua vapaasti teknologiaamme, salaisuuksiimme, mutta kun hän oli valmis. Muut pakenivat linnan pihalle, mutta isäsi kieltäytyi. Hän ei olisi koskaan jättänyt äitiäsi, mutta kun isäsi palasi, tämä oli jo poissa. En tiedä, miten pitkään hän onnistui välttelemään takionia, mutta minä olen vastuussa hänen kuolemastaan. Rangaistuksena Lombaxit karkottivat minut. Ja niinpä elän maanpaossa. Voin korjata kaiken, Ratchet. Ihan kaiken. Me korjaamme sen. Kun saamme sen kellon, on kuin mitään ei olisi tapahtunut. Pysy luonani, niin lupaan, että saat perheesi takaisin. Wow. Olemme koleen palleen alla. Ai että. Mutta joo, mielestäni tää olisi hyvä aika lopettaa. Muukalaiset, teidän pitää auttaa meitä! Agurianit ovat hyökänneet kylämme, toverimme ovat joutuneet linnoittautumaan kokeihinsa. Meillä ei ole aikaa tuhlattavaksi! Ratchet, muista tehtävämme! Vain obsidiaani silmällä on väliä! Silmä? Se on temppelissä! Voin viedä teidät sinne, pyydän. Me emme ole sotaisa rotu. Auttakaa kukistamaan agoriaanit, niin näytämme missä silmä on. Joo, eipäs kerrettykään elektroniikosta. Puhu enempää, katsotaan mitä ensi jakso voimme tehdä. Et oo tosissas. Me tästä aloitimme ja me mentiin tuo koko juttu läpi ja me jotenkin tähän päädyttiin. Mitä? Saanko kysyä? Eiku ei. Täältä me tultiin jo. Kerttiin koko matka vaikka tuossa meidän selän takana olisi ollut paikka. No ei vaiska. Mitä musta tuntuu, pitää säästää muuten panssa. Mutta joo, siis tää paikka on legenda siitä, kun mä pelasin tätä aikoinaan tässä demo oli Pleikka 3, niin tätä pelasin. Mutta ensi jaksossa jatkamme. Tää planeetta on hyvin nautintoa. Pääsin tästä eteenpäin ja paljon vihollista ja kaikkea toimintaa, että ensi jaksossa saattaa olla pidempi. Mutta joo, välillä hyvä olla lyhkäisempi jakso. Tosi hyvä paikka nytten, pidän taukoa ja menen katson Netflix ja sieltä TOC. Eiku what? Joo. Jotain sarjaa menen sieltä nyt jatkamaan Netflixistä. Varmaan HBO Nordic voisi ottaa käyttöön, mulla on 2 kuukautta ilmaisia käyttöyhtiöjä. Eipä mulla muuta. Että muistakaa, tykätä jos piditte, kommentoikaa jos oli ja tilatkaa ne tapahtumaan ensimmäisenä. Seuraan kerran lisää Ratchet & Clank, Cracking Time. Ratchet kahtoo syvään tuuleen ylöspäin. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Tää on hauska. Jos se ei liiku, niin se tekee temppuja. Tekeekö se muuta? No oletpa sinä hauska, Ratchet. Mitäs panssarita? Thermaflux-panssar, hyperflux-panssar. Voi jumaa, 5% ikästä. 30. Nää kaupat on, voisi sanoa, että Ratchet & Clank aikana on hyvin paljon kehittynyt. Joo, ehkä mä sitä hypisin enempää. Ensi jaksossa uusia aiheita keksimään. Ja niin.
Nähdään ensi jaksossa. Hei hei.